Termos, tervetuloa tekniikkaluolaan. Tänään tutustutaan 108 megapikselin maailmaan, eli unboxausvuorossa Xiaomi Mi Note 10. Tällä kertaa on kyseessä Note 10, mutta ei Samsungin Note 10, vaan Xiaomi Mi Note 10. Eli puhelin, missä on 108 megapikselin pääkamera. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Tämäkin puhelin on taas ystävällisesti DNA:lta toimitettu meikäläisestä testattavaksi. Kiitokset siitä. Eli tosiaan siitä pääspekseen 108 megapikselin kamera, 5 kameraa, 6,47 tuuman kaareva AMOLED-näyttö ja yli 5000 mAh akku. Sen huomaakin itse asiassa laitteen painossa. Tämä on aika jyhkeä. Ei nyt ihan semmonen, mitä oli toi Ulefone, mikä meikäläisellä oli tossa unboxettavana jokin aika sitten. Tästä hyvin tulee mieleen esimerkiksi nyt Huawei P30 Pro. Siinä on hyvin samaa muotokieltä, kamerat on täällä rivissä. Ja Honorin puhelimet itse asiassa, no, samanlaista vähän. Tosiaan kaareva näyttö. Etukamera on tuolla loven takana. Katsokaa, mitä täältä löytyy. Kuulokeliitäntä. Huppidu! Se rupeaa olenkin aika harvinaisuus nykypäivänä. Eli tossa tosiaan 108 megapikseliä, siinä on pääkamera. Sitten mun täytyy pikkusen yytsiä tuolta, että mitä nämä kaikki muut oli. Muistaakseni täällä oli jotain makrokameraa ja no teille on tietysti ja laajakulmaa. Mutta katsellaan vähän niitä sitten. Lyödään koneet käyntiin ja katsotaan, millainen se on sisälmyksiltään. Ja tietysti, että tässä odotellessa voidaan katsoa, että mitä täältä paketista löytyy muuta. Voisin veikata, että aika standardi kamoilla mennään. Eli kun tän saa tän kikkareen täältä pois. No siellä on itse asiassa suojakuorta. Tää on tosiaan ollut muillakin jo käytössä, niin sen takia täällä on vähän kamat sillain. Ei ehkä niin koskemattomassa muodossa, mutta aika hyvin pakattu kyllä, kiitos siitä. Sitten täällä on laturia ja piuhaa. Mutta tuo suojakuori on kyllä semmonen, mikä on ihan äärettömän hyvä asia. Noin, eli nyt on puhelin laitettu käyntiin ja suurin piirtein ne emmeet, mitä meikälän siellä tarvii, niin palauteltu vanhoista varmuuskopioista. Sormenjälkilukija löytyi siitä. Aika perus meininki tässä on, että MIUI-mainen, no vielä on pikkusen sovellukset tai kuvakkeet täällä pitkin poikin, anteeksi siitä. Vähän tämmönen häröpallo nyt on tää aloitusruutu, mutta pääsette nyt jyvälle, eli täällä on kansioissa tällään iPhone kautta MIUI-maisesti laitettu. Mutta joo, otetaan tähän vielä loppuun tietysti, koska kaikkia nyt varmaan kiinnostaa, että kuinka tämä sitten oikein suoriutuu. Niin katsotaan vähän, kuvaillaan pikkusen ja katsotaan lopputuloksia sitten tuossa videon lopulla. Xiaomi Mi Note 10 voisi ajatella lippulaivapuhelimeksi, siinä on kuitenkin aika messevät megapikselimäärät kamerassa ja niin edespäin. Mutta tuo järjestelmäpiiri, se on sama mikä on esimerkiksi Xiaomi Mi 9T:ssä. Eli peruskäytössä ja pelailussa se on ihan näppärä, mutta nyt tässäkin puhelimessa huomataan, että esimerkiksi tuossa kameran toiminnassa huomataan, että tuo 108 megapikselin, no siinä on paljon pikseleitä, mitä joudutaan käsittelemään, niin siinä se prosessi kestää jonkun aikaa. Eli varsinkin tuossa yökuvassa, niin se rullaa yllättävän pitkään sitä, ennen kuin sä pystyt katsomaan sitä kuvaa. Ja sitten myös tuossa 108 megapikselin kuvan ottamisessa, niin se rulla pyörii sinne muutaman kerran ennen kuin sä pääset sinne galleriaan katsomaan sitä kuvaa. Muuten se toimii ihan kohtalaisen mukavasti. No sitten jos keskitytään noihin kuviin ja kuvan laatuun, niin mä oon nyt ottanut täällä tuommoisessa ulkona lonkeron harmaassa kelissä sitten aamulla aamuhämärässä vähän kuvia ja kokeillut tuota yökuvausta. Ja sitten ihan täällä studiovalojen loisteessa. Niin mun mielestä toi on kyllä ihan, no varsinkin hyvässä valaistuksessa, niin kuvat on mun mielestä todella krispejä. Et siinä ei mitään. Ja sitten tästä löytyy tuo 5-kertainen optinen zoomi. Se on ihan ok. Ja sitten 10-kertainen hybridi. Eli siinä sitten yhdistellään sitä optista ja sitten otetaan sieltä megapikselipuolelta vähän apuja. Niin siihen 10 asti se on ihan ok. Mutta sen jälkeen se sitten rupeaa vähän, no sitten se on pelkkää digitaalizoomia, niin kyllä sen sitten tietää. No sitten makrokuvasta sitä myös löytyy. Se on ihan ok. Sekin kanssa vaatii mun mielestä ihan suhteellisen hyvän valaistuksen ja se on vain 2 megapikselin kuva. Mutta sillä pääsee kyllä suhteellisen lähelle, niin kuin nyt näistä esimerkkeistä näkee.
Et sinänsä mä en hirveätä eroa tuossa huomannut esimerkiksi just sen niin sanotun AI-kuvan, eli pienempi resoluutioisen kuva ja sitten tuon 108 megapikselin kuvan. Siinä on siinä ehkä jonkun verran sitä terävyyseroa sitten siellä ihan niin kuin niissä herkimmissä kohdissa. Mutta loppujen lopuksi aika samanlaisen suorituksen sitten tekee. Eli tässä nyt kaiken kaikkiaan vaikuttaa ihan suhteellisen lupaavalta puhelimelta. Mielenkiintoista nähdä, että kuinka toi yli 5000 mAh akku, koska Xiaomi Mi 9T:ssäkin oli suhteellisen hyvä akun kesto, niin tässä on vielä isompi akku ja sama järjestelmäpiiri. Niin voisi kuvitella, että sieltä ihan hyvät akun kestot kyllä saadaan revittyä irti. Jos haluatte tästä ihan tämmöisen seikkaperäisen arvostelun, niin pistäkää ihmeessä kommenttia, yläpeukkua ja kaikkea sitä eteenpäin. Niin katsotaan, mitä voidaan tehdä asian suhteen. Muuten, jos tykkäsit videosta, niin heitä yläpeukkua, pistä kanavaa tilaukseen ja video jakoon. Ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Kari kiittää ja kuittaa.